Kaikki oikealta ja vasemmalta ohitte vaan. Ei muuta kuin seuraava vaan. Aika tylsä. No niin, päivää Jopi. Päivää. Tervetuloa vuosituhannen vaihteessa kuvattuun videoon. Ja tässä meillä on nyt sitten voittaja Winter Endurance auto. 2 viimeistä jaksoa kannattaa käydä katsomassa, että miksi tähän päädyttiin ja millä tavoin tähän päädyttiin. Ja nyt me ollaan täällä vähän niinku purkamassa ja pistämässä vehjettä kuntoon ja päästään jossain vaiheessa ajamaankin sinne. Joo, eli meidän täytyy nyt ottaa airbagit pois. Joo. Nieminen kävi päivävuorossa purkamassa umpiot ja vetokoukun pois. Ja takavalot pois vielä. Joo, eli tommonen herkästi särkyvä ilmeisesti. Niin. Kun ikkunathan ei niitä tietenkään oo. Ei ne mitään, no. Joo, mutta sit laatua. Täällä on. Ja hinauslenkit täytyy tehdä ja talvirenkaita ja syyläriä ja kaikkea hienoa. Ponderteline. Mut me tultiin tänne nyt Riku iltavuoroon sitten häräämään. Joo. Joksikin aikaa ja koitetaan saada reeraha. Joo. Eiköhän me tästä vielä hyvää saada. Joo, ja kuulerihan otetaan pois sen takia, että se tarvitaan tuohon ransiittiprojektiin, niin ei viitti rikkoa sitä, kun se on ihan uusi. Niin. Hyötykäyttöä. Joo. Hyötykäyttöä. Ja vepaastokin on vähän enemmän hyötykäyttöä. Niin on vähän juu, että Mut. Eiköhän siitä. Tää ei oo hyvä idea. 5, 4, 3, 2, 1. Tuu mikään pettymys. Oli, mikään ei hajonnut, mutta kyllä se äänen piti. Joo. Ei muuta kuin seuraava vaan. Aika tylsä. No niin, eli nyt ollaan päästy työsyrjään ja... Niin siis eihän tää nyt niinku eroo sillain alkuperäisestä välijäähdyttimestä paljon. Niin. Aika lailla niinku kutakuinkin Mersun merkki tästä puuttuu, ei se. Joo, millainen seinämävahvuus? Mihin? Nää on 5 millistä, nää mutkat seinämältään. Siirräkö vähän kättä, kato. Joo, eli vesijohtoputkeen. Joo, ja joo. Tämä on 2 millistä. Joo. Taitaa olla 5 millistä, nämä kannakkeet. Joo. Niin se on niinku sillai aika tukeva. Ja hieno, ennen kaikkea hieno, mä tykkään kyllä. Joo, millais se oli, kun karjapuskuria ei saa tehdä? Ei saa, mutta tää on välijäähdytin. Se on 2 eri asiaa, se on 2 eri asiaa tehdä kuin karjapuskuri vaan välijäähdytin. Joo. Mehän olemme ottaneet vain välijäähdyttimen pois ja korvanneet sen putkella. Ei tää oikeesti tää pakoputkea millistä tavaraa. Niin kai joo. Mut ilmeisesti saa rupeat vetää saumaa luottoon. Jos sen paistais sillä, ettei kovasti ahto vuotais, niin... No niin, joo. Mä rupeen koittaa. Joo. Sulla on ihan tommoset normisäädöt, kun hitsataan pakoputkea. No me puuttuu tuo tikkikone, niin on aika lailla hieno kyllä, kun saa vetää tuolla isolla virralla. saa se sulaamaan. Et ihan... Ei virtaavuuslaskelmiakin, niin mun mielestä tuo pieni kynnys ei haittaa tuolla. Joo, se on. Ja se vielä hönkää sen. Kyllä se hönkää tarvittava hevosvoiman määrän vielä. Joo, onneksi siellä on alun perin ollut niin paljon. Teiks mä mukaan ton? Todennäköisesti. Tää on kelevä. Ei tää oo karjapuskuri, tämä on välijäähdytin. Ohut seinämäinen alumiiniputki jäähdyttää paremmin kuin se Mersun alkuperäinen. Joo, aina kun mä rupean autoa maalaamaan, niin mä käytän raskaan kaluston superlasipesunestettä. Haatko sä sillä niinku kiiltopintaa vai ihan vaan, että se maali pysyisi vai? Vähän sekä että, kato siihen voi laittaa päälle sitten vähän tai vähän tarraus. Tulee liian leviä.
Onko sä ylpeä nyt? Vähän hohda, kato tuolta reunoilta. Joo, ja siis tää tosiaan tää 3D-homma, niin se on kyllä. Eikö se oo? Itse en osannut lähteä semmoista hakemaan lain. Mä mietin tätä hommaa hetken aikaa tässä näin, että mitä mä lähden vetämään tänne. Miten mä teen tämän paremmin? Joo. Sä toit renkaat. Joo. Jumalauti, millaiset oikein on? Katot. Niin katos meinaa, kun me saatiin oikein sponsoria. Ei saa äijän nimeä, ei saa sanoa, mutta firma voi mainita, eli TMI Eero Huhtanen. Niin, joo. niin. Ja sitten ei osaa kukaan aavistaa, mikä kaverin nimi on, mutta TMI Eero Huhtanen sponsoroi. Nää on uudet fillarit. Se meinasi, että ei me ruveta vanhoilla sitä ajamaan, että jos sillä lähdetään, niin sit lähdetään. Nyt saa laittaa Mercedekseen ja suorittaa pienen koeajon tuossa pihassa, kun on ehjä välijäähdytin ja ynnä muuta. Niin. Joo, juu ja jykevä. On jykevä, mutta nyt toivotaan vaan, että sulle ei ole jäänyt yhtään huokosta siihen hitsisaumaan, ettei vuoda ahtopaineita. Niin. Ei oo jäänyt. Joo. No niin, mitäs sä oot mieltä tästä autosta? Ei tiedä. Onko se hieno? On. No niin, no. Piru hieno. On. Haluaisitko sä se itsellesi? Se on mikrofoni. Tätä ei tätä. Jaha, no ei sitten. Mutta auto on hieno. Ketäs toi on? Niin no. Sä oot nyt koko kesää mullitellut taas siitä sitomisesta, kun ei saa vanteesta laittaa, niin onko nyt hyvä fiilis, kun saa niinku luvan kanssa vetää sitä niinku vanteesta? On. Ja miltä se nyt tuntuu sit loppujen lopuksi? Tää on oikeinkin mukavaa. Mä voin ihan mielelläni tehdä tämä sitomistouhun tässä näin. Ei tarvitse pujottaa niitä Kuka tän on pujottanut? Oi voi voi. Varo ettei ota puskurin. Loput tulee tänne valmiiseen pöytään kanssa. Missä se ilmoittautuminen oli? Tuolla punaisella se pääsi tuolla, missä väkiä on. Aha, joo. Jaa, niin No ei tää sit niin pitkä matka olisi ollut. Siellä on varmaan ainoa yksi viikseli. Kuvihan sieltä pukee. Joo, se, joo. Siitä on tommonen hieno patentti. Tässä on muuten erikoinen homma, kun Siellä on oikein kupariputki välissä. On vai? tuo takalasipyyhkiä pyörii ihan samaan aikaan kuin nämäkin. Ei haittaa mitään. Se on vähän löydy. Jeesus. Eikö se vuotaa ihan joka puolella? Se ei jaksa korjata enemmän. Se vuotaa tuolta teipialta joka puolella. Ei, täytyisi olla varmaan, tiiäks, täytyisi olla pätkä tommosta lettuja. Sais korvat tuohon pätkään, mutta ei meillä ole mitään putkea sen välillä. Mikä? Jaa, niin siellä oli tommonen. Ihmettä vuotaa. Miten voi vuotaa noin hyvä liike? Ei varsinkin, kun tää on täältä alta poikki. Niin. Kyllä Jeesus teppi nyt. Se on ilmastointiteppi kuitenkin. Mistä? Ai saa haet toiset kuitenkin tuossa katolla. Mihin se nyt meni? Se on nyt sähkö. On kai, ettei kato jääty. Mä luulen, että se ei oo silti käytössä. Se on pelaa. Mutta se voi vaikka toi. Täällä on tämmönen. Mikä? Siellä, näet kuvos vai?
Varmistus vielä. Joo, pistää vähän näkyvämpää efektiväriä siihen vähän, niin saadaan. Näkee sit takalla tulee vettiä, kun me mennään ohi. Onko se näin? No on se. Avo vai umpikapää? Kyllä varmaan avo. Komia. Vittu sä oot. En mä tiedä. No Sanne, vittu. Sä oot ihan... Kun sä oot ton muoto? No ton takia. Sanoo me majoneesipatonkin. Niin. Vedin 2 niitä just. Ja ei vetänyt puolet, vedi yhdessä. Älä valetta. Montako makkaraa löytyy sitten kaffetta ja ei vielä yhtäkään. Otetaan päiväpäätteeksi auki. Se on makkara ja kierros. Saankohan tohon ajaa? Niin. Täytyy käydä vielä kysyä, että onko siinä drive? Onko huilutuhtia? Ei oo huilutuhtia, mutta ihan puoli ok. Onko hyvä suoli? Rape. Onko hyvä suoli? Oh. Kaikki tärkein. On hyvä. Sieltä tulee kaakelperi. Vittu silloin tommonen avopotta. On meilläkin. Lähdetään varovaisesti kiertämään rata ympäri ja testataan, että lähdette sitten ajanottolaitteiden kanssa ihmetellä. Ajanottoonhan on tänä vuonna panostettu niin kuin tosi paljon ja tarkat ohjeet laitettu tästä Bonderin kiinnityksestä just sen takia, että Tämä kohta on liukku. Mitä eteen? Menee nyt vittu.
laajenee nää sikaanit kyllä. Ja mitä? Siellä pitoa jossain kohtaa rataa. Joo, niinku ulkoreunoissa ehkä enemmän. Tää on nyt pahin tää. Siitä sisältä oli. Ei enää vaihtoehto. Onks toi sisältä? Tää on ehkä vähän kauempaa kyllä. Ja mä vaan nostan liinialta. Tää tulee kans liukaksi. Ai jumalauta. Niinku muuttunut tosi liukkaaksi nyt ja kaikki liukastelee. Jaa, niin se ihan eka. Oo, kyllä. Ei tästä löydy niinku edes tälleen rauhallisesti. Tuo tapasit niin paljon autoja, että kannattaa ajaa karkuun. Eikö se oo hyvä merkki, että on takaa? Mulle se on merkki, että on ottanut sua kiinni. Mä en oo kiittänyt. Koko ajan hidastuu vauhti. Jaa, mitä että? Koko ajan hidastuu vauhti. Onks se vikatilassa? Ei, liukaste. Se on jo piha hököllä, sen nyt tulee sisältä ohi. Voi piru vietä. Me tarvitaan uudet renkaat. Tätä renkaa voitte nopeasti. Ottaa tommonen 102-kolmonen menetykset ja konepelistä piipuuna sitten, niin se on tullut hyvin. Meillä on vähän huono, kun ei meillä ole painoa tuolla. Ei se eteen mihinkään se Mersu. Mistä me saadaan painoa? Ja suurin syöttää ruoveitte eilen ja renkaa. Eikä ruovittu. No juupa. Muutama nasta lähti eilen, kun vähän kokeiltiin. Niin ihan kaikki. Oli siellä yksi, mutta se oli poikki. Ei se ollut. Niin ei voi sanoa, että kaikki lähti. Yes. Mutta me tarvittais painoa nyt jostain. No saa mennä takaluukkuun. Se olisikin hyvä. Tätä painoa. Jännittääks nyt nää valot? Tuossa on yksi patteri. Ei kai. Tää on kuitenkin liukasta ja helvetin rytilä, niin ei kai siinä mitään. Mennään kattelemaan mitä on. Mennään kattelemaan. Sai jo ekaa kierroksen. Tai Joo, kierroksen. Sai vähän enemmän kierroksia. Mitä tietoa kuinka monta? Ei, mut 6 kierrosta sä oot jäljessä. Vai 9 jopa. Mitä? Ensimmäisestä. Et ei sillä lailla pahaa. Miltä tuntuu? Mitä puuttuu? Mitä lisää? Ja... Pitoa lisää ja sitten käsijarru johonkin muualle kuin toi polkimelle. Ne oli niinku semmoset tekosyyt. Katsotaan milloin Japi pärjää. Katsotaan sitä oikein. Se mikä on hyvä, niin ei me ole viimeisiä. Emmekö löydäkö meitä? 29 mä veikkaan. 30. 27. 27. Se on se tasaisuus.
Ja kestävä auto. Joo. Ei tää peli vielä on menetetty. Ja vähiten kierroksia ajanut. No vähän huono kun tulee näitä pausseja, mutta silti vähiten kierroksia ajanut tarjoaa kumminkin niinku paluumatkalle ruuat. Kankaanpää kebabilla. Japi joutuu tarjoamaan. Vitussa se on se. Miltäs Japi tuntui nyt? On se päällä. Oh. Onhan se ihan helvetin hienoa hommaa. On se kun On muuten pikkasen liposta tuossa noin. pitoa tarvittais. Oli punalippu ja Ei toimiva. mä koitin pysäyksistä lähteä tulemaan ylöspäin, niin kaikki oikealta ja vasemmalta ohitte vaan, kun jäi sutimaan enemmän. Mutta onhan se helvetin hienoa. On. Joo, moi. En mä viitin lyödä, kun se olisi kumminkin pysähnyt ja ruvennut miettimään, että mikä homma. Mitä? Te teitte virityksen? Painuu vähän. Joo. Ylimääräinen paino pois. Joo, jonkun romun Stefan lähti. sieltä löytänyt, että Ensimmäinen se sikaani, niin siitä niin ei tarvinnut kuin 40, niin pieni. Sitten mentiin. Sit odotellaan. Ja sit se alamäki, se monttu siellä, niin aivan mitä voitti tehdä, niin aina sinne penkkaan sinne ylös. joo. Homma mikä haettiin silloin sieltä rautaan. Joo, ei sekään suti mitään. Me lähdettiin Lammisen kanssa silloin jäähän ajamaan ja me oltiin siinä lähdössä, ne oli ihan paskat renkaat siis siaras. Ja tuo yhteislähtö kilahti kello käymään, niin Lampinen karkasi, kaikki muut jää ruopiin, tai Lampinen karkasi, kun ei se ruopasi. Hei, siellä jaksanut suti. Tää on kyllä rouva. On se kauhea koppi. Ei enää saa siihen. Ai ja hengästynyt. Mikä homman nimi? Täytyy vähän hiekottaa, päästään bussin liikkeelle. Joo, lisäpaino Mersu. Ai ja loppu. Tää on ihan kauhea. Tästä on se. Puoli kierrosta. Täytyy himuroida toi auto. Mitäs täällä? Mitäs pojat? Tää on lisäpaino. Tää painaa vähän helvetin. Mä junttasin nää vielä piukkaan. Kerroksää vähän mikä tää? Meillä ei oo pitoja tuo Mersussa, niin pystytään vähän tätä hiekotushiekkaa sinne. Olisiko tää yyteriläistä itää? Onko tää vähän karkeampaa? Mut se, Se ei oo nollaa se. mut se pitäis nyt vähän niinku auttaa. Paljon me kiritään tuolla niinku määrällä niinku kierroksia kiinni. 3 kierrosta pitäis varmistaa. Live-lähetystä tuolta Ainakin. Se tekee niinku 9 kierrosta. Joo. Eli me varmaan mennään niinku ykkösestäkin ohitte meillä tällä menolla meinaa, että. Kaadetaan noin sinne, niin ei oo mitään turvallisuusriskiäkään. Noni, joo. Kaikki jos on leikkinyt jakkuvaatikolla, niin se ei saa. Saadaan takaosa. Niin minä. Millä mietteillä nyt sit lähdetään? Mietteillähän mie lähdetään. Voitais pitää painaa? Varmaan jonkun verran. Näissä ei oo sitomisongelmaa, kun kipaataan ne sit takaluun. Siinä varapäivä. Niin, siellähän on kato kolo. Täytyy katsoa, että siellä on reikä. Ja pohjalla. Ja me jännitetään. Isä kavereille apua, kun saa hiekot. Joo. Kaikista helpointa se muiden arvostelu. Kieltämättä varsinkin niin kuin tässä lajissa, että ei ole tätä lajia kokeillut koskaan. Ei varmaan Marsa loppu, ei haittaa. Aivan, se voisi olla myös laajemmat niin. Nyt on tontis. Minä menen ainakin saman tien takia, että varmasti minäkin. Keneltä Mersun mennään, me saadaan rennaa? Mä ajattelin, että saatana se... Mä ajattelin, että se vähän tössähti tota noin. Vähän! Joo, kyllä se osuu näköjään. Mihin asuu? En itse asiassa tiedä. Niinku autoa vai Tehdään penkkoa? rengas. Autoa, penkkaa. Ja siis tosa se osui siihen autoon, mutta ei se mennyt siihen kuulu vähän ajan päästä. Kuulu vähän ajan päästä. Mä olin niinku yksinä, niin ei siinä edes ollut toista autoa. Niin vitullinen paukaus. Mä ajattelin, että jotain tapahtuu, kun ratti oli vähän vemppunut. On maikki täällä tänään ja siellä saatiin selkälähtöä ja nyt pöllittyä, että korttiinkin mennä 4 kierrosta tästä Kato ettei mene helma solmuun sit kun nosti.
Kuvio on hyvä nää suuntaan, mutta se on varmaan pieni. Ja ei sitä sit voi olla. Timo, takaisin pitää ottaa olla kainaloon, ettei mies kainaloon. Tää oli Sepitiellä liikenteen. Kuinka meni? Mitä kello on? 8 ja 10. Tiedä on tyylikäs, kaikki puolet. Ajaa. Turkee ajaa. Ei mahdu vaan. Ei mahu, voi vittu. Pitääkö ottaa takaa eteen? Hei, täytyy ottaa se. Vaihdetaan taa. Siinä mahtuu, nostakaa enemmän. Mitä siellä se on siinä? On se Volvon moottorilainen. Sulla on Volvoja ja Voikia molempia. Sä voisit siinä ajaa autolla, ne on Volvon moottorilainen. Tää on siinä niinku kaksi parantaa. Laitetaan tuo nyt eteen ja tuo taas. Volvon minonen. Ei ole vittu taas. Tää on tuplapeukku. Tää siinä. Pitäisikö sinne mahtua? Se on rajua ja hyvä vittu muuttu auto. Molemmista. Selvä homma. Ei muuta. Jännity tähän loppuun asti, että kestääkin kiinni. Pistää Ville tuo kypärä päähän. No niin, ei muuta kuin onneksi olkoon kaikille kolmelle palkitulle tiimille ja tuulettakaa nyt pikkusen edes, että... Elikkä tässä oli takavetuluokan 3 kovinta tiimiä. Nyt mä voisin ehkä lähteä jakamaan näitä niinku Eli tässä meillä on nyt nämä kuljettajat sitten. Millainen oli päivä? Ihan kiva, ei vaan pääs lujaa. Tällä autolla. Hei. Painaako kaasu? Kaikki oli pelissä. No ei meillä ollut pitoa. Millais Japi? Hienosti se meni. Voittaako Mitsu? No, lujempaa olisi varmasti päässyt sillä. Toi oli ilkeästi sanoa se jo. Kyllä mä voin sua nyt haastatella, kun sä tulit takaisin. No niin, no mitä sä kysyt? No millä meni? Huonosti. No ei, hyvin se meni. Oliko hauskaa? Oli. Ja tää oli nyt eka kerta kun me oltiin, niin ensi vuonna tiedetään mitä tehdään toisin, niin sanotusti. Auto on ehjä, se on aika iso. Kuitenkin 4 tuntia saa jo ralliin, niin että se auto on vieläkin ehjä. Pakoputki viritys tarvitaan. Joo. Pitoa. No, meillä on hiekkaa jo kyydissä. No, onko sulla jotain sanottavaa? Ei mulla ole mitään. Morjes.